kun arjen virta vie eteenpäin, on ihanaa herätä päivään virkeänä ja positiivisena. Huomenta. Hyötyliikunta tarjoaa voimaa päivän haasteisiin. Mielikin pysyy kirkkaampana ja kannustaa eteenpäin. Niin. Ja terveellinen ravinto. Polttoainetta keholle. Hyvinvointia mielelle. Positiivinen kierre, joka heijastuu myös työilmapiiriin. Pidetään kokonaisvaltaisesti huolta itsestämme ja toisistamme. Näin jaksetaan vireänä niin töissä kuin vapaa-ajallakin. Nauttien jokaisesta hetkestä. Yhteistä kemiaa, liikettä ja lämpöä.